Tämä ottelu on valmistava ottelu oikeasti kevään titteliottelua varten. Ja mä keskityn tällä hetkellä vaan tähän otteluun, koska yksi kerrallaan täytyy mennä, eikä tässä saa tehdä virheitä. Mutta se, mikä siinä on erilaista, on nyt, että mä en vedä sitä niin kuin valmistautumista ihan loppuun saakka, koska ei voi silloin olla huippukunnossa taas tammi-helmikuussa. Nyt ottelen isommassa painoluokassa ja se helpottaa elämää ihan tosi paljon. Mä voin keskittyä ihan siihen treenaamiseen eikä niinkään siihen painon pudotukseen. Ja ylipäänsä niin jaksan harjoitella, mä palaudun hyvin, nukun paremmin. Eikä tule semmoista pelkoa siitä, että vaikka katkeaa ottelus, että kunto ei riitä, koska on niin kuin tavallaan niin väsynyt. Koska se painonveto on siihen alempaan painoluokkaan, niin se on tosi hurja mulle. Silloin kun ottelen siinä mun oikeassa painoluokassa, niin pudotan kaiken kaikkiaan semmonen 4-5 kiloa. Ja se on tietysti mun kokoiselle aika paljon, että kyllä silloin mä joudun niinku jättää pois melkein niinku kaiken, mitä vaan voi. Että mä syön just sen verran, että jaksan harjoitella ja muuten mä näen niinku nälkää koko ajan. Silloinkin kun mä pudotan painoa siihen alempaan painoluokkaan, niin pysyy hermo aika hyvin kurissa, mutta mä oon sillai... Mä oon väsynyt ja mä en oo niin kovin iloinen, että nyt mä jaksan niinku nauraa ja olla semmonen normaali iloinen kuin mä oon. Ja koko ajan on niinku vahvempi olo, psyykkisestikin. Kohtaan tällä kertaa Consolata Musangan kenialaisen ja kenialaiset on kyllä ollut tosi kovia vastustajia. Tosi hyväkuntoisia, vaarallisia. Mä en tiedä onko se jotenkin niitten lihastyyppi vai mikä, mutta lujalyöntisiä. Jotenkin niinku semmoiset, ne lyö sillä jotenkin rennon kovaa. Että täytyy valmistautua tosi huolella, eikä saa aliarvioida lainkaan. Oderoa vastaan, jota vastaan mä ottelin Savonlinnassa joitain vuosia sitten, niin kävin lattiassa ehkä ekas erässä aika yllättäen ja semmoisia virheitä ei saa tehdä enää lainkaan. Tosiaan Oderoa vastaan, niin kävin lattiassa ensimmäisessä erässä, vaikka mulle ei laskettu lukuun, mutta mä olin kyllä aivan sekasin. Ja se mikä siinä oli jopa huvittavaa, että se oli mun ensimmäinen erä maailmanmestarina. Eli edellisessä ottelussa voitin maailmanmestaruuden, palasin maailmanmestarina ja kävin lattiassa. Mutta tää on tämmöstä. Mä oon tähän otteluun valmistautuu niin kuin joka kerta, että mä keskityn 99% mun oman tekemiseen ja ehkä prosentin vastustajan tekemiseen. Mulla on hyvä itseluottamus, kun mä tiedän, että mun omat jutut toimii. Mulla on tietyt asiat, missä mä oon tosi hyvä ja niiden pitää toimia, kuten mun liike ja vasemman käden käyttö ja torjunnat. Ne on hyvät. Sen verran mä keskityn vastustajan, että mä katson, millainen hän on, minkälaisia lyöntejä lyö, missä asennos nyrkkeilee, mutta ei sit sen enempää, että kyllä mä niinku ajattelin, että mä lähden sen viemään ihan alusta saakka. Tähän ottelun valmistautuessa on myös ollut semmonen pieni jopa ongelma, että mä oon ollut vähän jopa ylirasittunut ja mä oon joutunut aika paljon huolehtimaan siitä, että mä lepään tarpeeksi ja että mä saan itteeni ottelukuntoon tähänkin otteluun ja myös, että voimat riittää kevääseen. Että nyt mä oon keskittynyt niin kuin itteni ja mun vointiin vähän eri tavalla kuin normaalisti. Tässä on nyt reilu viikko vielä otteluun ja itse asiassa tällä viikolla niin kuin mun nyrkkeily on alkanut kulkea vasta niin kuin pitää kulkea. Et mä olin jopa huolissaan tossa yhdessä vaiheessa, kun ei vaan mikään toiminut ja olin jotenkin tosi uupunut ja tosi väsynyt harjoituksissa. Mut nyt kun tää alkoi kulkea, niin tuntuu, että kaikki se, mitä mä oon harjoitellut ja oppinut, niin jotenkin ne realisoituu ja yhtäkkiä tuntuu, että mä oon ihan helkkarin hyvä. Ollut valtava helpotus ja mä oon tällä hetkellä todella tyytyväinen mun toimiin. Consolata Musanga tulee varmasti tappelemaan, mutta sehän sopii. Nyt on semmoista harvinaista herkkua, että mä ottelen taas Suomessa. Eli tulkaa paikalle Saloon katsomaan Knockout Nightia 30. marraskuuta. Ja jos ette pääse paikalla, niin näkyy myös Viaplaylta.